Aset tuo tiedolla johtamisen tehokkuuden yrityksesi päätöksentekoon. Yhdistämme datasi yhteen käyttöliittymään, jonka kautta voit analysoida ja hyödyntää liiketoimintasi tietoja tehokkaasti Power BI:n avulla. Kysyimme Koskihoivalta, miten Aset on auttanut heitä heidän liiketoiminnassaan. Aset on ollut meille korvaamaton kumppani. Aset on auttanut meitä usean eri raportin yhdistämistä yhdelle raportille. Esimerkiksi henkilöstömitoituksen mittaaminen on selkiytynyt Power BI-raportilta. Osaamme toteuttaa ratkaisut asiakaslähtöisesti. Esimerkiksi Koskihoivan raportti mahdollistaa hoitajamitoituksen ja liikevaihtoennusteiden laskennan täsmällisesti. Nyt asiakas voi seurata toimintaansa joka hetki ja tehdä perusteltuja päätöksiä hetkessä. Asetin Power BI-raportilla saadaan hyvin seurattua hoitajamitoitusta ja sen suunnittelua. Asetin avulla olemme saaneet helpotusta ja tehokkuutta omalle työlle. Yhteistyö Asetin kanssa on sujunut helposti ja jouhevasti. Suosittelen Asetin palveluita kaikille. Haluatko sinäkin tehdä parempia päätöksiä datan avulla? Ota yhteyttä Asettiin ja anna automaation tehdä raportointityö puolestasi.